ja hei oikein paljon tervetuloa arvosti. Ei, ja sydän rupesi heti, eli puhelin, ei kun siis mikä vittu tuo on, ohjaa rupesi tärisee heti saman tien. Samaan tervestärissä. Oikein loistavaa kuulla. Tervetuloa kaikille. Kaikille tänne Song of Horrorin jännittävään maailmaan. Meillä nyt on, saatiin viimeksi tuo magneettikortti. Chatin pienellä huikealla avustuksella. Saatiin puzzle tehty. Mä olisin keksinyt se itekin kyllä. Ei, mä olisin itekin keksinyt. En olisi keksinyt. Oisin mä keksinyt. Me oltiin oikealla jäljellä. Me oltiin vähän vinossa vaan. Mennäänkö me tonne vai mennäänkö me tonne? Ne on ne isot kysymykset tällä hetkellä. Mä menen tänne. Mä eka kuuntelen tätä ovea. En mä kuuntelekaan. Jyys. Ei, väärä nappi. Tää on kyllä meemiukko tää Segali. Sit kuunnella. Anteeks kaikille, mä ajattelin, että se on hauska vitsi, että siellä joku röyhtää oven takana. Oli jos olit sitä niinkin, kyllä. Mä en uskalla nostaa sitä, kun tulee joku jumpscare. Muistaakseni Sleikkarilta saan pelimuroset pelikaupan tuotteita. Ja sisään. Hello. Ja rohkeasti vaan. I don't know how the cleaning staff manage it with such small buzzing. Voi kuule, kun tietäisit mihin kaikkeen. Siis oikeesti se, että tälleen niinku ite siivousammattilaisena joissakin paikoissa, kuinka helvetin paskat ja huonot niinku tilat sulla on siivousvälineille ja sille sun tavallaan niinku aloitus- ja jälkityölle. Niitä tätä ollenkaan. Tähän on ihan luksushuone kyllä tällaiseen, tiiätsä. Sieltä löytyy valokuvia. Jonkun kauan sitten unohtuneen tunsin liikuttavan minua. Ne olivatkin slideja, jotka koskettavat. A set of slides, they are designed to be projected on the white screen. Sieltä varmasti, tiedätkö, te tulee. Varmasti tulee niin jotain kivaa hyppysäikkyä sieltä, kun päästään vähän kuulee. Näin. Jotenkin sellainen jännänlainen lievä päänsärky. En ole ajatellut, että olisi siitepölyallergia, mutta tämä päätukko voisi olla kyllä ehkä sitä. Musta siis itellä se on aina alkuun. On vähän nenätukossa, niistellyt tässä aika paljon. Ja sit pikkasen on kurkku sellainen, niin kuin, se ei ole kipeä eikä se ole silleen karhea, mutta se tuntuu, että olisi vähän ehkä tavallaan, niin kuin, onko nyt mielurisat, voisi olla vähän jopa silleen näissä niin kuin turboksissa ehkä. Vähän tuntuu. Ja sit koko pään sellainen jumi. Vähän silmäpussit on myös sellaiset, niin kuin, eli poskiontelot on vähän sellaiset. Niin kuin, vähän sellaiset. Ja yleensä on mulla aina iskee tässä niin kuin, keväällä, kun alkaa siitepöly kukinnat. Niin. Random tools. I hope I don't need to use them. Tällainen paniikki. Se on just kaikki monsterit ja demonit ollut sen kimpussa, mutta se isoin paniikki tuon silmissä on se, että se ei tarvitse käyttää jakaria missään vaiheessa. Koska se menettää miehisyyden rippeet, kun se ei tiedä, miten jakari toimii. Ei ole mullakaan kyllä mitään hajua siitä. Mä lähdetään pois täältä. Mut jotain sumutettu tai tabletteja tai jotain pitäisi hakea. Mä yleensä ostan tabletteja, koska ne on kaikista helpoimpia, mutta kun ne ei vaan yleensä myöskään toimi. Tai ne on vähän menettänyt teho itsellä. Pitäisi varmaan ruveta niin silmätippoja sumutettahan. Ei se terävin työkalu bugissa, jugolauta. Joo, mullakin ehkä vähän on helpottunut. Vähän on helpottunut kans siitepölyn ongelmat, mutta tota. Pahimmillaan on ollut sitä, että silmät käytännössä turpoo umpeen ja vuotaa ja kutittaa ja semmoinen raavinen ihan seks punaiseksi ja verestäväksi ja räkää valuu ja hirveä elämäntilanne kyllä. Koskaan reagoinut siitepölyyn, mutta nyt pari päivää aamut menen räkiessä, vaikka syön allergialääkkeet 40 milligrammaa päivässä. Nyt on ainakin tossa, mitä itellä tietokoneena ilmoittelee asioista, niin on ollut silleen, että on erityisen suuret määrät siitepölyä, mutta tota, ei se mukavaa. There's so much audiovisual material here that it still hasn't all been classified. Eli täältä varmaan löytyy se kaapeli ehkä. Siinä on kuin kasetti. Hei.
Tekniikka set. Se onkin tällainen niinku voice recording of Maxwell, the history department janitor. Play. Ui vittu. Halo? I just saw something weird as fuck. Ja samaan tien vittu lähtee radiot rätisemään. Lopeta. Lopeta hyvänsä aika. Onko täällä piilopaikka? Onko niin piiloutuu tuonne pöydälle, jos tilanne vaatii? No eipä tietenkään. No eipä tietenkään void. Mä Something really strange is going on. Jep, meitsillä ihan sama fiilis. Voinko mä nyt kuulla sen kasetin? Examine nyt äkkiä. Ja play. Niinpä. Mä tykkään, kun näette ihmisten reaktio aina tällaiset, että ne tekee tosi audioblogin. Eli siis, mikä on audio? Eikö vlogihan videologi? Ja onko se niinku, onko se joku aoki? Mutta ne tekee kuitenkin tosi kuunnelman siitä aina itselle. Mm-hmm. They are just sticky notes with reminders. Joo, joo. What about this? This black stuff doesn't look like just dirt. Alog. So weird. Sehän se onkin. Alogi. Voi vaan päräyttää aina. Näpä katsoa tää kolisevaa ovea. Welcome to our podcast. Today I'm about to tell some weird door that appeared via... Mikä se on? Tälläkät. What are those things called? Missä ne on mulla? Onko ne eellä aika tossa? Onko ne täällä? On. Slides. No niin, ne oli vaan slides. Mä olen typerä. On typerä. Ja sisään. Hello. Ui saatan. Ja haperpäräyttä. Amero pärättää sieltä, hei kuule, 4 kuukautta, iso kiitos, arvostan suuresti. Eli tuu säikyttelemään tänne ollenkaan säikyttelemään tänne, ihan käsittämään, aivan käsittämään. Kiitos paljon, hei. Jalakerta. Miksi pitää näyttää paikkojen tältä? Perjantai vai paskanen biologian, kun täälläkin joku koe menossa. Kerkele oikein loistava, toivottavasti meni koe hyvin. Ja ei murehdita sitä, meni mitä meni, nyt on viikonloppu, nautitaan siitä. Here everyone just stores materials wherever they can. Okei, tässä on kaappi. The locker is open, looks like a person could fit inside. Se oli sellainen vinkki siitä, että sä pääsit piiloon sinne, jos sä haluat. Joku sivu väittää, että se olisi slog, mutta eikö sloggi on, eikö ne sellaisia tota noin niin... löytyy myös miesten alus, mutta eikö ne pääsääntöisesti ne naisten alus vaan? Alushousi. Slogit. Näin. Oliko ne ei? Pakko on. Okei, mä menen sisään. Minkä takia, mikä tää huone? Hyi hitto, että on ahistava. Miksi on tällainen arkkitehti? What is this?
this? What is it? What the fuck? What's going on? Täällä ei mun mielestä mitään. Mä menen... AAAAAH! En valmis tän peli ollenkaan. It's too soon. It's too soon for this kind of game. Saanko mä mennä sinne nyt uudestaan? Voinko kuunnella sun hetki? Ei siellä ole mitään. It was just my imagination. Ja sisään. Hello! Joka episodissa pitää olla yksi tollanen mesta. Todella älä. Siis missä helvetti me nyt ollaan? Mikä tätä koulua vai? Se on Lukos. Eipä ollut. Vaan eipä ollut Lukossa. Siinä on joku vivu, pitää vääntää jotain, mutta mä en... Mikä tää? Otan tän. Maxwell's notes, a handful of lines that don't seem to make much sense. This door, the door from the slides. I could see myself behind it, and now it's real, and I can open it. The image. Your image from the slides is a door. I can get the chain off, but I'm going to need a key. The key, not just a key, the key. I need to open it in order to get out. It's all so dark, but if I can get out, maybe there is light out there. Voi Maxwell. Nyt loppuu se liimahaistelu. Tossa kun mä haluan... Mikä tää on tää? Tässä on taas joku prompti, mutta mä en saa siihen, tiedätkö, niinku... Mä en saa siihen kiinnostusta. Mä en ehkä halua... Paina tuota promptia. Ja Väinöiselle kanssa oikein loistaa. Tonokille kanssa ei oikein. Mulla on mennyt ihan teikäläinen ohi täysin. Joo, en mäkään kestä tätä peliä. Ei siellä ole kettä. Mimisin. Hello. Taas tällainen vitun klaustrofobinen niinku. Old archive has needed renovation for years. I'm not surprised these books are here. Hei, siinä on cables. A double-ended cable, one end plug into the socket and the other to connect the electrical device. So just näin. Mm-hmm. Ja kyyti. Tätä ei voisi niinku tutkia tai kuunnella tätä. Siellä on tollanen, tosta bolt cutterit. Nyt siinä on kysymysmerkki. Tuohan nyt on selkeä, että jos mä sinne jotain teen, joku tarttuu mun. En mä sinne tee vielä mitään. Täytyy muistaa, että on peli, missä voi kuolla koska tahansa. Esimerkiksi se, että me se yhdessä episodessa niin oli se selkeä peili, mikä oli jonkun kankaan alla, niin me ei missään vaiheessa otettu sitä kangasta pois, koska tässä tarina vielä kertoo, että niinku peilin kautta ne hyökkäs sua. Niin siinä vaan ei ollut mitään järkeä sukeltaa niinku sellaista isoa peiliä avata. Kuulena veskeri, kun kuulen. Voi Albertti. Kato vielä ton oven. Tossa se vipu, mikä pitää vetää, mutta... Mä en kyllä kuumottaa. Sitten mä haluan katsoa tän promptin. Mikä prompti? Kun tässä on prompti, se voi katsoa tästä. Ah, it feels strange that Maxwell isn't there. At the other side of the window. There's no window. Mulla siis joku taas tällainen... Mut se voi olla chatti, että mä kuolen ehkä. Tuo ei ollut siis, se ei ollut säikky, sitä ei kannata. Mulla välillä jotenkin vihlasee jalasta ikävästi. Mä myönnän sen ihan suoraan. Mä tiedän, että lääkärihan on taas täynnä, kun chatti on taas täynnä lääkäreitä. Mutta se on varmasti joku tällainen pitkää pelkkää istumahomma. Pitäis lähteä taas liikkeelle. Tulee tämän takareita ja sinne ikävä vihlasu aina välillä. Se on todennäköisesti veritulppaa, mä kuolen, mutta... Dark Mirror, tai jotain sinne päin. Vanha point and click. Okei. Selemit. Ja sisään. Yes.
Luojan kiitos, se oli pois päältä. Nyt me voidaan vetää tätä vipua. Mä en tiedä, mitä tää tekee. Mä vedän sitä nyt. I will pull the vivu. Niin se avasi tuon oven. What the? Eikö me voidaanko me tällä? Okei. Mä ajattelin, että jos me saatais esimerkiksi, tiedätkö te niinku tolla tai johdolla, mä tiedän, että johto menee sinne. Johto menee sinne tota noin ne projektoriin, mut just sais sen vaikka jotenkin solmittua hetkellisesti. Älä keksi mulle mitään ikävää. Vähän kovaa, no he pääsee piiloon edelleen, muistakaa se. Kuvakulmat vanhat hyvät Silent Hill 2, että mitä pitäis. Nää on kyllä, joo, näistä yleensä on, kuten Silent Hillis kanssa, että sä näet sitä, mitä pelintekijät haluaa sun näkemään. Et tietyllä tapaa totta kai niinku sellainen vapaa, ja Silent Hillissä myös on sitten vapaa kamera myös, nappia painaa. Nappia painaa, mutta tota, pointtihan siinä just nimenomaan on, että sä et pysty aina valmistautumaan siitä, että mitä siellä on tulossa. Että sä näet justiin sen, mitä kamera tai ohjaaja haluaa sun näkevään. No, no sitä aika se hyviä tehokeinoja. Hyviä tehokeinoja. Hei! Mitä vittua? Lyötkö sen kiinni, se on? Come on! Nyt! Saatan! Tänne! Oh god. I managed to close it. Praise be to God. Thank you Lord. Hei, oikeesti, mikä tän nimi oli? Nazi, oliko tää mikä hänen nimensä oli? Oliko se joku Nazi? Omar Nazir. Älä kiitä itseäsi, se olit sinä, joka vedit sen oven kiinni. Sulle kaikki krediitti siitä, että sä oot vielä hengissä. Noni, ei oo kenenkään muu tekos. Kissa ei pura. Tiikerille ei oikein loistava. Lupasin, chattiin tuli ehdotus ja lupasin se. Jos Omar selviää hengissä tästä episodesta, niin mä ostan kaupasta ne Omareet. Se on se juttu. Mä sanoisin, että on ehkä vähän sellainen tupla A. Että ei nyt ehkä ihan täys iso julkaisu, mutta ei missään nimessä mikään. Ehkä mikään indiekään kuitenkaan. Mä oon ite Omareita syönyt viimeksi joskus lapsena. Hyviä, mutta ei vaan koskaan. Ne munkit on ehkä vähän turha imeli itselle, mutta... Niin on jo Omar munkin olen siis, mutta Omar karkkia, niin niitä ei ole tullut syötyä kyllä lapsuuden jälkeen. Niin kuin tuossa sanoin aikaisemmin, kanssa systeri tykkäsi tosi paljon. Okei. I have a feeling this isn't going to be anything like giving a class. Jep, Omar, mä oon täysin samaa mieltä tästäkin. Tähän pitää laittaa joku tällainen, tiedätkö te niinku... Check. Tiikeri päräyttää sieltä kuule kuudennen lahjatilauksen. Iso kiitos. Hyi hitto mikä kuva ja sitten vielä tuonne hyppysäkkään peräänkin. Väinöläiselle, hei tervetuloa mukaan. Tervetuloa pussiin vaan. Hyi hitto, en oo menossa. En oo chatti menossa. Ei. Joo, sellainen reaktio lahjesupi. Apua, en oo menossa tonne, hei. Ei. Where did these lights come from? Joo, en tiedä, mistä vittu ne on tullut. Hyi helvetti, se näkyy tuolla koko ajan. Aivan älyttömän oksettava. Okei, mulla tuli nyt epämukava olo. Mulla tuli tosi epämukava olo kyllä. Omar munkit 100/5, mutta tosiaan turha ihminen. Ei, mä en henkilökohtaisesti, eikö ole. Siellä on se ovi vaan, siis tuo ovi vaan. Tuo on ihan vitun ällöttävä. Kelaa nyt hyi.
Se jotenkin menee nyt menee ihoalle tuo ovi. Tai nuo portaat tonne ja nuo. Hei, ite olit vittu aivan kusisukassa tän Draugenia pelatessa, missä ei käytännössä tapahtunut yhtään mitään. Noni. Eiku, joo, pies se siinä. Eiku, mitä vittu tää toimii? Okei, okay, check. Siis onhan tuo nyt supernäästi. Siis ja jälleen kerran silleen, että jos saapuu paikalle ja niinku näkee tän, niin ei oo paha. Mut kun se, että sä oot niinku täällä, ensinnäkin sä oot vähän jännityksessä, kun tässä on tapahtunut asioita tässä videopelissä. Sä oot jossain tiedät sä, niinku sä oot löytynyt jotain vanhoja dioja jostain, sä saat vihdoin tän projektorin toimimaan. Keskelle kirjastoa, tiedätkö, että laskeutuu tällainen. Sit sä löyt joku random dian sinne ja siinä on tämä. Niin ei oo kyllä. Naveta on vähän ikinä kävis. Voinko mä, siis jos press, niin mitä tapahtuu? Okei. Okay. Joo, sit siellä on joku tollanen, se on se music box siellä. Ja kun mä en tykkää, mulla menee sellaset, tietysti, että eihän tässä on mitään, mutta sit tässä on samaan aikaan niin paljon uneasy juttuja, että nää henkilökohtaisesti, nää menee mulla tosi pahasti ihoalle kyllä. Ja hulluja rottia siellä kanssa. Joo? Pitääkö näitä nyt jotenkin niinku järjestää täältä? What the fuck? Tässä on joku oikea järjestys. Se on, joo, tää kontrasti varmasti tekee kans, kun se on just tällainen niinku ylipoltettu ja... Siinä ovessa, nyt siinä ainakin näyttäisi olevan joku hahmo siinä ovessa kyllä, et niinku, joo. Et rupee missään luokassa katsomaan tällaisia asioita nyt oikeesti. Mut siis... Tässä on selkeästi nyt joku oikea järjestys, miten näitä täytyy hoitaa. Musta tuntuu, että tää on varmaan tuolla niinku... Voisiko tää ovi ehkä tulla tohon sen tolleen? Mutta tota... Nyt sillä on kun avain kädessä. Voit sä antaa se avaimen mulle? Mitä vittua tästä? Missä ne rotat? Mistä sä avain sinne ove? Okei, okay, check. Joo. Ei nyt siellä ketään. Ei se mene väärään suun. Nyt siellä on taas hulluja rottia. Nyt siellä taas niinku ihan kuin siellä olisi joku hahmo. Mitenpä, meneekö tää niinku takaa eteen vai eestä taakse? Jos mä laitan ton tohon ensimmäisenä ja mä katon mitä se tekee. Okei, se aloittaa sieltä ensimmäisestä. Nyt näytänkin low resolution nää rotat vai onko? Nyt niitä ei siinä ollenkaan. Nyt ne on siinä taas. Nyt se on taas tää tyyppi tässä. Eihän tässä ole mitään järkeä tässä tekemisessä. Nyt se on poikki se johto. Mitäs mä laitan tää tyyppi? Mä lyön sen tyypin ensimmäiseksi. Koska sillä on avain. Tässä nyt taas, tässä diassa tää tota noin niin... Sähköjohto on ehjä, tuolla se iskee kipinä, se on rikkinen. Ne jotenkin muuttuu, joo. Kuten niinku nyt näkee, että tää dia, mikä tässä on mulla kädessä, niin sehän on tuo, mikä on tuolla seinällä. Mutta tossa tuo johto on ehjä ja siellä se on purtu poikki. Ja musta tuntuu, että ne rotat jotenkin liittyy tähän. Mut sit taas ne rottiahan esimerkiksi ei oo täällä. Eikö pidä se ovi siinä? Laita se siinä. Mikä tää? Tää on taas tää box. Se box, siinä boxissa nyt on avain. Ja sit se välillä se avain on sillä tyypillä kädessä. Nyt se on sillä kädessä se tyyppi.
Pitäisikö tuo boksi laittaa tohon niinku... Tiedätkö, tää on yhtä hakua montaa, mitä niinku... Okei, nyt siinä ei ole ketään. Siellä on avain. Ja mustaa utua. Sitten siellä on ovi. Ja sitten siellä ei ole ketään. Ja se toimii. Ja nyt on yhtäkkiä rota tähän. Ne hyökkäs sinne. Vai pitääkö meidän tavallaan jättää kuin oma dia tähän? Se avain on siinä vieläkin. No et sä nyt tota diaa voi jättää sinne. Hyi herra jumala. Kun pitääköhän mun niinku me... En mä voi mennä. Mitä jos mä... Sä et enää laita sitä taskulamppua. Eikö siis sun sytkää sytytä enää? Voi jumalauta. Pitääkö mun hakea, kun sillä on se avain? Ei pitää... Hyi vittu... Joo, se sanoo, että se kuvan ovi on ovi, mutta se selkeästi näyttää, että se olisi lukossa. Pitääkö meidän hakea se avain tuolta? Laittaa se dia silleen, että siinä on se avain. Nyt mä en chatti kykenettä. Helppo se on sieltä sanoa. En tiedä, mutta kokeen. Tuu ite tekemään. Tuu ite pyörittää näitä dioita. Herranjumala. Mut jos me tehdään sillä tavalla, että me laitetaan tää. Katsotaanko se on siinä? Yes. Niin voinko mä nyt hakea se avaimen tuolta vaan? Hyi vittu tää on kyllä. Ai mä en tykkää. Ei oo. Ja kun me ei saada mitään valoa enää. Ei se oli ihan liian iso. Ei herranjumala. Eihän mä sitä saattaisi tietenkään. Tää kuvaa kaikki. Okei, laitetaan se ovi sinne ja koitetaan kävellä sinne. Ei voi pelätä jotain muinaista kuvien katselujärjestelmää. Pelottaa diat ihan vitusti. Seuraavaksi vetää joku piirtoheittimen tohon vielä ja sit loppuu pelaaminen saman tien. Joku kalvon lyömissä, tiiätsä? Eli eri kalvoja pitää pyöritellä ja sit niitä pitää yhdistellä eri leijereistä. Ja joku chatissa on se, mikä on piirtoheiti ja mikä on kalvo? Okei. Nyt se on taas se avain kädessä. Joo, tää on kuitenkin tää on K18 striimiksi merkitty. Merkitty, että jos ei tiedä piirtoheitintä, niin sit on tota noin. Huh, se ei aukea vittu, en todellakaan. Tykkääkö tää tukka ihan valkoinen täällä? Tässä valossa, mikä tulee. Torki älä viit. Älä viit. Onko meillä tähän mitään? Mitä se sanoo se? Mut siis onko... Ja kun mietit, nää diat on nää, kun mä mietin, kun meillä on jotain dio inventorissa, mutta nää diat on nää. En mä mene ton miehen lähelle kyllä mitenkään. Eihän me tätäkään nyt oikein saada mitenkään.
Onko se näyttää tohon niinku joku ovi tos vieressä sinne se? Siellä on siluetti tuolla kyllä. Mitäs mä tän tontoon? Nebenille kanssa ei oikein loistava. Oikein loistava. I could see myself behind it, and now it's real and I can open it. The image from the slides is a door. I could get the chain off, but I'm going to need the key. I need to open it in order to get out. It's out so dark, but if I can get out, maybe there is light out there. This door, the door from the slides. I can get the chain off. Siellähän on edelleen, siis mä oon yksi asia, joo, kun tästä nyt taas on tää. Tässä on taas tää, että kun tää peli on sellainen, että sä voit tehdä virheliikkeen, niin sun hahmo kuolee, ja mä en mielellään halu tehdä sitä. Niin siellähän yhdessä kohtaa on se sellainen, tuolla kellarissa, että siellä on ovi raollaan, ja me nähdään, että siellä on bolt cutterit. Eli siis sellaiset leikkurit, voimaleikkurit. Ja siihen tulee joku kysymysmerkin kuva. Ja musta tuntuu, että se on sellainen, että sä lähdet tavallaan niin kuin tavoittelemaan sieltä overraosta niitä leikkureita, ja jotain tulee, ja se voi olla sen dead scene. Joten, mä en uskalla lähteä sitä tekemään. Mut sit taas toisaalta... Eli olisiko toi jotenkin sellainen reflektointi sinne kellariin? Komensi laittamaan kuvat järjestykseen. Orders laittaa jotain. Ei ihan jees. Joo, olettaisin, että siinä varmasti jotain. Mutta kun esimerkiksi se puhuu siitä, että se näki itsensä siellä niin kuin pull the lever. Ja mehän, siellähän kellarissa on se yksi ovi, mikä on lukossa, ja siihen täytyisi saada tavallaan, että joku vetää sen vivun ja pitää sitä vipua. Mä mietin, että pitäisikö näillä jotenkin saada manipuloitua tavallaan se siten, että sitten taas, että niinku... Tosiaan nyt olettaisiin, että varmaan niin joku järjestys tässä täytyisi olla. Kyllä oikein niin tunnistan näitä paikkoja. Nyt siinä on kaksi samaa. Tai ei ole yhtä kuvaa edes, mitä se on. Mitä näistä? Nyt siinä on avain kädessä. Mitä jos mä jätän ton... Alasten mielen kokoonnuttiin liikuntasalin kattomaan paikallisen kirkkoherra Afrikan loman dia. Mä kattelisin niitä kyllä. Niitä kyllä mieluummin kuin näitä.
Ja tossa kuvassa sillä siis mun mielestä se vaan niinku näyttää jotain. Sillä ei niinku mitään kädessä, mutta ja tossa siinä taas ei oo ketään tossa kohti. Mutta kun mehän tarvitaan se, niinku tossa sillä on se avain nyt. Laita siihen ensimmäiseksi. Mut nyt se ei oo siinä. Minkä takia se ei oo siinä? Vaikka sen pitäisi olla siinä. Laita sen viimeiseksi. Ei, nyt me ei saada sitä. Joo, kun siis tossa ovessa kyllä kans, jos tarkoitat niitä. Niin tossa on joo. Siinä on kans niinku ketjut. Ja me tarvittais ne leikkurit kyllä sieltä. Mutta kun mä en oikein tiedä, että mihin tavallaan tää. Mä haluisin saada sen dian nyt, missä se on avaimen kanssa. Tiedätkö? Vipu vedetty. Mitä vipu? Niin siis, jos me laitetaan joku tällainen kuva sinne. Esim. Tuo tonne ensimmäiseksi. Niin tota vipu. Et se niinku lois sinne tavallaan tollasen uuden. Tai niinku, kun sehän puhuu siitä, että se dia muuttuu sit niinku oikeeks. Käypä kattomassa. Kun mä mietin itekin vähän sitä, mutta se on aika korkealla kyllä tuolla. Kun mä taas ajattelin tavallaan sitä, että jos tähän saisi jonkun dian näkyviin sellaisen, että se tavallaan, joo ei siihen me ei päästä käsiksi. Tähän joku dia niin kuin näkyville, mikä sit tavallaan, kun meidän pitäisi siellä kellarissa saada ilmeisesti vipu vedettyä ja sit se vipu avaa oven ja mutta kun sitä vipua pitää vetää samaan aikaan, kun se ovi avautuu tyyppisesti, niin me ei voida olla kahdessa paikkaa. Niin jos me tavallaan tähän saatais joku dia, mikä aktivoisi sen tavallaan, että se mukaan vetäisi sitä vipua. Kun se sanoo tossa kasetilla, että se näki niin kuin itsensä vetämässä sitä vipua siellä. Ja tätäkään mä en ymmärrä, että minkä takia, koska tässähän diassa selkeästi nyt on tää tyyppi avaimen kanssa. Mut sit se ei oo tuolla. Mä laitan sen avaimen tohon sen vielä. Ei se oo siellä vielä. Se avain, siinä on avain. Siinä on, se ilmeisesti tuo on se music box. Tuo on se music box ja siinä kun avain vieressä. Siellä on ovi, mikä on kettingeissä. Siinä on tollanen, se näyttää se, että se on niinku sulakekaappi. Tai siinä on tollasia niinku. No siirry kuitteen sulakkeet. Ei siis hyviä vinkkejä kyllä, ei mitään. Tästä mä siis tässä on rottia, mikä puree johtoja poikki, mutta siis mitä nuo. Onko ne jotain sellaisia niinku tavallaan jotain lamppuja tai sellaisia, vai onko ne jotain. Mä en tiedä mitä nuo on nuo muut objektiivit tossa. Eikö tässä siinä? Mä koitan mennä nyt. Mua vähän ahistaa mennä tän tyypin läheltä. Kun sillä on nyt, kun se pitää toista kättä tossa pöydällä vähän niinku tolleen, että se haluaisiko se siihen jotain vai tuleeko siihen jotain vai niinku mitään. Kun mä mietin, että voisiko siitä tavallaan niinku saada myös. Mut ei siitä tuu. Voinko mä kävellä siihen sen kädelle ja sit se nostaa mut sinne. Sit se on vaan silleen, että Omar, olet herkullinen. Paperikaramelli. Mä juoksen pois tästä tilanteesta. Mä menen käymään siellä kellarissa nyt. Koitetaan sitä boltcutteria. Mä koitan käydä kurottautumassa sinne. Todennäköisesti kuollaan, mutta voitko ottaa sen sytkän käyttöön myös? Se olisi mun mielestä hito hauska, jos sulla ei, tää on väärä paikka. Miks et ota sen sytkää käyttöön? Mihin se on sun sytkä katos? Ja Jazzmasterille kanssa oikein loistaa. Kiiltulle hyvää iltapäivää kanssa. Joo, ei tuu omariin sit, jos se kuolee, mutta perkele. Ja tujaus on keksinyt siellä ratkaisun tähän kaikkeen. Jotenkin ajattelin, että nuo rottien vieressä olevat jutut olisi jotain sellaisia sulakkeita tai muuta sellaisia, niin rotat olisi syönyt sen piuhon poikki. Niin se voi hyvin olla kyllä joo. Että ne olisi just nimenomaan niitä sellaisia. Okei, tänne ei pääse. Okei, eli se nyt, meillä on tässä sitten tää. Meillä on tässä sitten tää. Eli tää on vaan jotain nyt, mitä mä en hiffa. Finis, kun mä en ole ihan varma, mitä me yritetään. Sehän on se ongelma. Mitä sano tosta? You're capable of leaving packet of cigarettes. Okay.
Nää nyt ilmeisesti nämä diat pitäisi saada tiettyyn järjestykseen, mikä sit taas niinkun... sellaiseen tiettyyn järjestykseen. Yleensä vituttaa, kun muut ei tiedä, mutta vituttaa, kun itse ei tiedä. No niin, sepa. Ja nyt se tulee takaisin. Kun mä katsoin tuossa nuo pallot, mutta sehän on tavallaan se, että mikä dia on menossa. Ne menee oikealle ja ne menee vasemmalle. Mä menen käymään tuolla ovella nyt, kun siinä on tuo siluetti tuossa ovella. Sillä mitään merkitystä. Tuon vitun näästä, mä tykkään. Rottakuvasta välähti joku ajatus. Okei. Okay. Palataanpa siihen rottaan. Mä palaan nopea, että mä meikän tänne kuolemaan. Hello? Can you please open the door? Nopeat siikaa nyt vielä. Image from the slides is a door. I can get the chain off, but I'm going to need the key. I need to open it in order to get out. I need to open it in order to get out. Tässä ei mitään visual cue, tai sellaista, että täällä on niinku vinkkiä. Vinkkiä. Onko tossa tekstissä itsessään se tavallaan? Se puhuu ovesta, sit se puhuu avaimesta. Ovesta, ketjusta, avaimesta. Että olisiko siinä jotain tavallaan järjestystä? Eli jos mietitään ovi tohon, missä täällä on nyt ketju? Tuohan välillä... No välillä siis tässä ovessahan on tavallaan ketju tässä ovessa, mitä se näyttää. Mikä musta tuntuu, tuo voisi ehkä olla viime? Eikö siis tuu? Eikö tuo ole sama? Ei se nyt ihan sama kuva. Sä voit tehdä mitään. Goddamn rats. Joku nuo diat menee silleen, että se menee näin, ja sitten se tulee takaisin. Tavallaan, niin kuin, jos näette, no. Tuossa yläkulmassa nuo pallot, ne lähtee tuolta vasemmalta. Ne lähtee tuolta vasemmalta ne pallot, ja kun ne tulee takaisin, niin se on aina tapahtunut jotain. Tää on tyhjä. Tää on ehjä. Tässä on rottia. Tässä on avain. Tässä on taas rottia. Tää on poikki. Tää näyttää tonne. Ja siellä on siluetti. Niin pitäisikö nyt sit tavallaan nuo saada siten, että jokaisessa, niin kun, jos mä vaihan näitten kahden paikkaa. Okei, ovi, tuoli, piuha, laatikko, rottia. Mut tässä ei mun mielestä tapahdu mitään. Missään vaiheessa. Älä. Rottia jotenkin estää rikkomasta. Sitten tossakin voisi olla kyllä idea. Siinä voisi olla ideaa kyllä kans. Missä vittu ne rotaat? Tässä mä laitan rotat tänne ensimmäiseksi. Ovi vaikka... Ei, pidetä... Vähän noit... No joo. Missä on se... Tossa on tuo piuha. Mä vien ton piuhan mahdollisimman kauan noista rotista. Okei. Okay. Noniin. Piuhat on ehjät. Ovi on siellä.
Se on tuoli on tyhjä. Hei, nyt on uusi. Nyt on uusi. Eli siihen tosuu valo. Siinä on se soittorasi ja siinä on avain. Piuhat on ehjät. Valot on sammuneet. Se seisoo nyt. Mut nyt on kettingit pois. Kettingit on pois. Pitun rotat. Okei. Mut pitääköhän tohon nyt saada tavo... Missä täällä on ovi? Se on ovi. Jos me vaihdetaan noitten paikkaa, niin on oveskettingit, siellä on valot, tuoli on tyhjä, siellä on valot, piuha on ehjä, valot on sammunut, tyyppi näyttää, että mene sinne. Vitu rotat! Kettingit on pois. Mut siellä on se siluet. Mut mä menen käymään sen. Parhaiten meille hyvästä puslasta ja mikä huonosta puslasta. Ah, nyt joku räsähti jossa. Nyt pistit pahan. Nyt pistit tosi tosi pahan. Can I open the door? Okei, musta tuntuu, että meillä on pari väärin täällä. Joku narisee jossain. Kuuluu vähän sellainen, että olisi tavallaan niin kuin joku auen. Ja mun mielestä oli hirveän kivaa kyllä. Joo, mä vähän pelkäsin varjo hyökkäämistä kanssa, mutta kuuluu sellainen jonkunnäköinen narina jostain. Mut mikä voisi olla sellainen... Kun mä muistan, että mä oon joskus kyllä... Siis tämän pelin pusleissa mä oon kyllä kehunut aika paljon. Mä oon tykännyt tämän pelin puzzleista tosi paljon, mutta kun mä... Nyt en osaa tohon kyllä vastata. Ja mä muistan myös joskus rakenneen johonkin ihan vitun typerään. Mut en osaa nyt ihan tästä äkkiseltään kyllä vastata tähän. Tota... Mitäs mä laitan ton tohon toiseksi? Niinpä kissa. Rotat. Se on rikki, joo. Joo, ei oo tää. Okei, eli... Mä olettaisin varmaan, että jotenkin nää piuhat ja rotat, nää pitäis olla eri päin. Työläitä, että niihin oikeesti tarvii... aina työläitä, että niihin ei oikeesti tarvii hienoa. Se on vähän sellaisia, mikä... Puhutaan monesti aina adventure-peleistä niin kuin kuulogiikasta. Eli just sellaista, että se pusle tavallaan siinä ei oo silleen niin kuin mitään järkeä. Joo, ei. Kyllä me nyt vähän niin kuin ehkä... No, vähän niin kuin kustiin. Mä tietyllä tapaa tykkään ihan sellaisia niin kuin... ympäristö fysiikkatyyppisistä jutuista myös, mutta nekin on tietyllä tapaa vähän sellaisia samantyyppisiä. Mitäs mä laitan nämä rotat tänne alkuun? Niin silloinhan rotat ei tavallaan niin kuin pysty pilaamaan mitään. Tiedättekö? Kun aina kun tullaan takaisin palataan näistä, niin... Ja tossa, niin sieltä yhtäkkiä tulee tämän tappaja, kun ei tuokaan toimi tolla. Kettingit.
Ja mä Agnes päräyttää sieltä hei kuule 14 kuukautta. Iso kiitos kuule arvostan suuresti. Pidän se kussi päässä. Hei. Kiitos paljon. Mistä näitä kuukausia oikein tulee? No en tiedä. Älytön määrä. Älytön määrä kyllä. Hei. Eli se on, tiedätkö tämä, sellainen veto. Ne ei olekaan tavallaan niin kuin sulakkeet, vaan se on oikein tällainen niin kuin virtakatkasi. Voisiko se olla nyt niin kuin oikeassa paikassa? Tiedätkö, mä mietin tavallaan, että niin kuin... niin kuin enemmän kuin 10 kuvaa, kun sillä avaajapälki on 3 eri asento. On kyllian tyhmä näin. Mä ite on kans vähän hidas näissä jutuissa. Mutta ilmeisesti joo, koska sillä on... eli siis tämä dia. Ei. Tämä dia. Kun tässä on se, että tää tuoli on tyhjä. Se, että se on avaimen kanssa. Se, että se näyttää tonne. Tai se, että se seisoo siinä. Ja sit se kettinkin on pois. Eli siitä on. Se tostakin niin kuin itsestään on tyyli niin kuin... Neljä versiota. Kun tääkin pitää saada mun mielestä valoon sitten, mut sit taas tavallaan, että jos mennään rotat lyönään tänne perälle, niin sitten tavallaan paluumatkalla kaikesta on. Siis kun mun teoria on tavallaan se, että tuo kuva, mihin ne rotat ilmestyy, niin sen jälkeen, kun ne puree ne sähköt siinä kuvassa, niin jotenkin näissä kaikissa on sitten sähkö pois ja ne ei oikein niinku toimi. Tää on pimennossa. Niin, kattokaa, nyt kun ne purin ne rotat pois, niin täältä on piuhat rikki. Tää on edelleen pimennossa. Siellä on kettingit ja tuo näyttää ton. Eli tuo, jotenkin tuo rottadia nyt on sellainen, mikä pilaa kaiken. Sitten on puzzle, jossa pitää etsiä esine X, että sen voi liittää paikkaan Y. Periaatteessa eivät siis vaadi pohdiskelua, vaan sitä, että tarpeeksi tonkimalla löytää oikea esine. Esimerkiksi juuri pelainen RE2 remake, se on sellaisia. Joo, ne on kans olemassa olevia juttuja. Että se ei sinänsä tavallaan ole puzzle, vaan se just nimenomaan sulta puuttuu se. Puuttuu se just se tietty esine. Esine sen toteuttamiseen. Se avain on kadonnut. Se avain on... Ei. Where's the key? Mitähän me tätä voi jättää viimeiseksi tää? Puuttuu yksi. Pääsääntöisesti kun mun mielestä hyvä pusle... Niin, tottakai... Niin. Tottakaihan puslet aina vaatii myös sen, että sulla on ne kaikki komponentit olemassa siihen. Siihen tota noin, niin sen tekemiseen. Mä mietin voi just, että onko jotain sellaista esimerkkiä, että se on tavallaan puzzle, minkä sä voit hoitaa sellaisenaan. Että se nimenomaan tota noin, niin tavallaan pelaajalta vaatii vaan sellaista niin kuin hoksaamista. Sen sijaan, että se vaatii niin kuin esineitä. Se avain on kadon. Hey! A door? There's a door in the screen? Kova. Ekalla meni. Ekalla. Okei. Okay. Mun mielestä tuo oli hyvä. Tuo oli hyvä. Mä en ihan oo täysin perillä siitä. Mä oletin sen, että just nimenomaan se järjestys, koska siinä tuli ne rotat, se tavallaan käy ne diat läpi, ja sen jälkeen se palaa ne diat. Ja niissä, silloin kun se palaa ne diat, niin siinä on tapahtunut jotain. Aina niinku muuta. Ja siihen yhteen kuvaan, kun siihen tuli ne rotat, jotka oli purru ne sähköjohdot, niin jotenkin tuntuu, että se oli tavallaan se, mikä rikkoo sen kaiken sitten. Niin tavallaan se järjestys piti saada sellaiseksi, että ne rotat ei missään vaiheessa pääse sieltä tulemaan. Eli se, että yhdessä diassa, kun mennään näin, niin se sähkövipu on alhaalla,
ja sitten kun se tulee ne diat takaisin, niin se sähkövipu on ylhäällä, mikä taas sitten niin kuin mahdollistaa. Mutta sitten taas, jos siellä on käynyt ne rotat puremassa ne piuhat pois, niin sitten taas se vipu alhaalla se piuha on poikki. Tavallaan, jos saatte kiinni siitä mun ajatuksen juoksusta. Eli se ei ollut ihan bruteforcea kyllä, että kyllä siinä vähän oli sellainen ajatus siitä, että mitä lähdetään tekemään. Siis kieltämättä jälleen ihan sellainen niin kuin mun mielestä decent hyvä. Ja siinä kakkosepisodessa ainakin, kun siinä oli niitä kaikkia kemikaalijuttuja, mitä sun piti sitä kuvasta saada asioita esille, vai miten se meni. Niin se oli kanssa ne mun mielestä tosi kiva. Ja lähtökohtaisesti tässä on ollut kyllä mun mielestä hyviä pusleja. Vaikeet pusleja, mutta sellaisia niin kuin... Että niissä on aika sit logiikka, kun sä tavallaan ymmärrät. Mä menen tänne, nähä. See ya later. Ja Matille kanssa oikein loista. This is... It's unbelievable. Unbelievable! What kind of hellish place have I gotten into? Voi Omar sua, sä oot kyllä sellainen MVP, mä kerron teille. Tervetuloa Silent Hilliin. Niin tänne me ei nyt päästä tänne ollenkaan. Siinä mikä? Siinä on hand saw. Light metallic easy to handle saw. Mm-hmm. The blade is disgustingly dirty. Where on earth did this piece of crap come from? Niinpä. Jos olisi painivideospeli, niin tekisin siihen Omar ehdottomasti, ei pitäisi saada paini. Se on se tyyppi, sori hei, sä oot siinä. Voitko vetää sitä vipu? God almighty, I can't believe what I'm seeing. Tää just tavallaan tää näitten reaktiot, nää niin siinä on tonne muumio, joka vetää jotain vipua tolleen. Ja sit sä oot silleen, God almighty, ja sun reaktio niin ne ei aina kulje hän käsi kädessä. Sahaa se käsi poikki. Sori. Et mä... Mä melkein jättäisin nuo jutut, kaikki tollaset niinku pois tästä. Flip the bird. Nyt tää musiikki rupee muuttua ja vitu oksettavaks. Mun täytyy lähteä tässä vaiheessa pois. Mä lähden vielä pois, noin chattiin. Pelin pulssit on siitä hyviä, että ne yleinen käsite, mitä haetaan, on selkeä, mutta miten ne vaiheet toteutetaan toinen. Niin... Joo, kyllä. Itsessään selvä vastaus, kyllä parhaimmat puslet usein ovat niissä peleissä, jotka perustuvat vain pusleihin. Esim. Portaaleissa ja Fezissä on hyviä fysiikkapusleja. Joo, ja ilmeisesti siis Tiigeri silloin striimasi ja sä oot puhunut siitä, mikä mua itseä kiinnostaisi kans, mutta mä pelkään, että mä olin idiootti sille pelille. Onko se Witness? Ei se Witness ole. Onko se peli Witness? Se on siellä saarella. Ja siinä on tavallaan se, että jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin vai onko se striimannut sitä, vai ootko sä pelannut sen vaan? Sähän sen jonkun puzzle-peli, mutta siellä taisi olla eri vissi. Mutta ymmärtänyt tavallaan, että se on sellainen, että sulla periaatteessa alusta asti on kaikki työkalut niiden ratkaisemiseen, mutta siinä on paljon sellaista perspektiivijuttua, sitä, että sä tavallaan niin kuin opit koko ajan uutta, miten sä voit lähestyä niitä puzzleja. Ne kuulostaa tosi mielenkiintoiselta. Talousprinsipal oli se, mitä... Aivan joo. Witness jäi keski. Joo, talousprinsipal. Sen mä muistan, että siinä kansikuvassa Steamissa on se robotti ja sit sillä on joku kissa sylissä. Joo, Sekiron pomotaistelut on paskimpia pusle. Nyt lähdetään vittuun täältä. This is gross. I can't believe what I just did. Jep. I'm gone. Hyvästi Maxwell. Voinko mä nyt sulkee nää diat? Katias, me saatiin tää taskulla. Voin kiitos. Voinko mä ottaa noin piuhat irti tuosta diasoita? Moi elementtinä enää kiinnostaisi juuri lainkaan. Skyrimissä on kans tosi hyviä pusleja. Laita tähän kala tai lokki tai joku. Mä lähden helvettiin.
omalla top 10 listalla. Vittu, pitäisikö joku? Joku tonne puzzle-peli, mutta sit mä aina pelottaa striimata, kun mä oon loppupeleissä aika idiootti. Idiootti näitten kanssa, että chatti vaan nauraa mulle, että etkö sä totakaan ymmärtänyt. Mutta ymmärrän sen, että jossain vaiheessa täytyy lopettaa jakso, ja se jakso loppuu tähän. Ensi kerran, kun pelataan ei talousprinsipoli eikä Witnessi, vaan Song of Horroria, mennään tonne kellariin. Meillä on se käsi, lyödään se käsi siihen vipuun, se avaa sen oven meille ja lähdetään sinne. Katsotaan, mitä tehdään sen rautasahan, eikö sen boltkutterinkaan. Vähän jännittää, mitä sen kanssa menee. Mutta hei, nää kaikki seuraavassa jaksossa. Kiitoksia, kun seurasta. Nähdään siellä. Se on meikäläisen puolesta. Moi moi! Oi.